Rakkaudesta raakaan lihaan. Raakalihan ruoat on ollut ehkä suurimpia trendejä ravintolassa viime vuosien aikana, ja niitä löytyy ympäri maapalloa. Löytyy koita, kitfoa, crudoa, tartaria, carpaccioa, vaikka mitä. Mutta muutamat perusperiaatteet koskee kaikkia näitä raakaliharuokia. Ja ensimmäisiä juttuja, mitä lihoja käytetään tämmöisiin raakaliharuokiin. Yleisempiä on sisäfilee, ulkofilee, sisäpaisti tai paahtopaisti. Ja näissä oikeastaan se, että fileet on mureampia, ne voidaan hyvin leikkaa käsin se liha ja sekoittaa tartariksi. Ja sitten taas paistit voidaan jauhaa hyvin lihan myllyn läpi. Niissä on sen verran napakampi se lihasrakenne, että vaikka jauhaa ne myllyn läpi, niin siinä on silti purutuntumaa. Ja mieluiten aika vähän rasvaista lihaa. Koska jos rasvainen liha jauhetaan tai sekoitetaan, niin siitä tulee semmoinen enemmän jauhelihataikina, mikä taas ei ole kauhean miellyttävää syödä raakana. Eli simppeleitä juttuja. Vähän rasvasta lihaa ja mahdollisimman tuoreen tuoksusta lihaa. Jos vaikka kaupasta ostatte palvelutiskiltä lihaa, niin kattokaa, että se on kauniin punaista ja se on vähän aikaa sitten vasta otettu sieltä paketista pois. Se liha, mikä on ehkä parasta paistamiseen, niin ei välttämättä aina parasta raakaruokia. Tästä sisäfileestä mä teen carne cruda, joka on italialainen tartar ja ehkä oma suosikkini. Ja hyvä on se, että jos ostatte vaikka Atrian lihakaupasta kokonaisen sisäfileen, keskiosaa käytätte pihveihin, niin tätä häntäosaa tää sopii loistavasti tämmöisiin raakaliharuokiin. Yksi tärkeimpiä hommia on se, että kalvot, jos on kalvoja, niin erittäin hyvin poistetaan ne, koska vaikka ne kalvot vähän sulais paistattaessa, niin raakaliharuossa ne voi jäädä sinne lihan joukkoon ja ne tuntuu aika epämiellyttävältä siellä hampaiden välissä. Mutta idea on se, että tehdään mahdollisimman hienoa tästä lihasta. Joissain maissa, esimerkiksi Ranskassa, parhaat tartarlihat revitään esimerkiksi ihan haarukalla pieniksi säikeiksi. Samoin Italiassa tehdään aika usein. Mutta tämä keskustelu siitä, toiko lihaa jauhaa, pitääkö se leikata, niin totuus on se, että jos on hyvä lihamylly, missä on terävä terä, niin sen voi ihan hyvin jauhaa. Mutta koska kaikille ei ole lihamyllyä välttämättä kotona, niin se ei kumminkaan estä tämän ruoan valmistusta. Eli ei muuta kuin veitsi laulamaan. Ja kannattaa pestä räpylät huolellisesti, muutenkin hygienia, se, että veitsi on tosi puhdas, työvälineet puhtaat, kädet puhtaat, koska kumminkin puhutaan nyt raakaliharuoasta, niin se on ehdoton tärkeää, että työskennellään oikeasti hygienisesti, ettei siellä työlaudalla pyöri kynät, kumit ja kännykät ja kaikki muut. Mun mielestä ehkä tämmöisessä raakaliharuoissa parasta on se raaka-aineen oma hieno maku. Jos se raaka-aine on keskinkertainen, niin siitä ei saa loistavaa tartaria. Siitä voi saada keskinkertaisen pihvin, mutta tosi hyvää tartaria, niin se vaatii ehdottomasti mahdollisimman tuoreen hyvän lihan. Ja tässä nähdään nyt tää lihan väri. Tää jo huutaa suorastaan sitä, että syö minut raakana. Minä olen valmis. Tää on kuin voita leikkaista tää sisäfile. Näin. Tärkeä asia tämmöisten tartarien ja raakaliharuokien maustamisessa on, että maustaa ne vasta just ennen tarjoilua. Eli jos teillä on tulossa vaikka illallisporukka syömään, niin 2 tuntia aikaisemmin te ette voi valmistaa tätä ruokaa valmiiksi. Koska silloin esimerkiksi suola, mitä siihen lisätään, niin poistaa nestet tuot lihasta ja sitten tulee semmoista liian pehmeätä ja kosteeta. Eli nyt, koska mä ajattelin heti lapioida tän tästä huiviin, maustaa tää suoraan. Eli pippuria, suolaa. Mä käytän itse tämmöstä oikein kunnon kidesuolaa, niin se antaa vähän semmoista purutuntumaa. Oliiviöljyä. Laadukasta oliiviöljyä. Sitruunan mehu. Tää antaa raikkautta. Ja tää on tosi perinteinen tapa. Varsinkin Piemontessa. Niin kaikki tietää carne cruda. Ja sit sekoitetaan. Ja sekoitetaan tälleen hellästi ja herkästi nämä. Ei rusikoida niitä. Me halutaan, että nämä jokainen pieni lihan pala täällä maustuu. Ja tämä oliiviöljy tuo sitä mehevyyttä ja tämä sitruunamehu sitä raikkautta. Nyt pitää ihan itsekin maistaa, koska tämä on kyllä pala taivasta. Mm. Kokkikeittiössä, kun sekoittaa ton, niin saa maistaa aina sen parhaimman hetken. Eli juuri sekoitettua carne crudaa tai tartaria. Sen takia aika usein Ranskassa nämä sekoitetaan esimerkiksi pöydässä, jolloin se on vasta sekoitettu. Ai ai.
Nyt on kyllä, nyt on oikeasti niin hyvä liha. Vähän naurattaa. Tää on helppo laittaa tarjolle. Mä tykkään siitä, että se on vähän orgaanisen näköinen. Eikä mitenkään semmoinen liian särmä tai säntikäs. Tehdään tästä tämmönen nätti kevyt pallo. Aina käsitellään sitä herkästi. Se on tämmönen mehevä, kiiltävä, pieni pihvi. Mitä karnikruda vaatii päälle? Laitetaan kunnolla parmesaania. Tää antaa semmoista hyvää happamuutta tähän. Sitten vähän rukolaa. Muutama lehti. Tämmöiset ruoathan on tosi nopeita valmistaa. Nämä on silti juhlavia. Jos oikeasti haluaa sitä raakaa, niin juhlaa. Kyllä tämmöinen tartar tai karnikruda on ihan sieltä parhaasta päästä. Vähän tohon noin. Sitten mä otan vielä muutaman rautayrtin kukan. Ihan vaan antaa vähän väriä. Ja just ennen tarjoilua vielä ihan pieni oliiviöljy. Tähän kaveriksi vaan pala hyvää maalaisleipää ja siihen kunnon kasa tätä karnikrudaa ja ääntä kohde. Tää on taidetta. Nyt tehdään toinen klassinen italianen raakalihan ruoka, nimittäin carpaccio. Eli ihan ohuiksi siivuiksi viipaloituu sisäfilettä paineltuna alas, joka maustetaan sitten vasta leikkauksen jälkeen. Se on kaunis ruokalaji, se on herkullinen ruokalaji, eikä se mikään hirveän vaikea ole myöskään valmistaa. Eli sisäfilettä leikataan ihan ohuiksi siivuiksi. Joskus mä oon nähnyt, että jotkut laittaa tämän lihan hetkeksi pakkaseen, että se on helpompi leikata, mutta ei tämä nyt niin kauhean vaikeeta muutenkaan. Voidaan laittaa nämä lihasiivut tämmöisen tuorekelmon päälle vaan, koska tässä on pikku kikka, miten me saadaan sitten ohuemmaksi. Tästä nähdään, kuinka hyvä laatusta on tämä Adrian sisäfile, koska kun mä leikkaan tän, niin tämähän menee aivan kasaan, mikä tarkoittaa, että tämä liha on ihan super mureet. Carpacciota on nähty myös kasviksista eri jutuista viime vuosina eri ravintoloiden listalla, mutta tämä Orginelli on taiteilija, maalari, Carpaccion mukaan nimetty. Ei mitään mausteita vielä, pelkästään tämä ihan raaka liha. Laitetaan liha tähän näin lautasta vasten. Ja sitten kelmun avulla painellaan tähän. Eli ei mitenkään lyödä, ettei tämä mene täällä lihasrakenne ihan rikki, vaan painellaan niin, että se mahdollisimman hyvin täyttää tätä lautasen pinta-alaa. Ja tästä tulee vähän niin kuin taulu. Ja jos tämmösiä tekisi vaikka isommalle porukalle, niin tämän lihan voi leikkaa etukäteen kelmun päälle ja painella tasaisesti ja sitten vaan kipata lautaselle, kun ruokailuhetki lähestyy. Se on hyvä. Ihan klassisessa carpacciossa käytetään majoneesikastiketta. Ei ole mikään välttämättömyys. Ihan pelkkä oliiviöljy, sitruunamehu, suola, pippurikin riittäisi oikein hyvin. Tärkeintä on jälleen kerran se, että maustaan tämän vasta ennen tarjoilua. Eli ei suolaa ennen kuin ne ruokailijat odottaa siellä pöydässä. Pistetään sormisuolaa siihen päälle, joka raksahtaa kivasti hampaissa. Sitten ehdottomasti pippuria. Hyvää oliiviöljyä. Voidaan vähän sitä tuossa levittää vielä ensin. Myös kiillottaa tämän lihan pinnan. Tästä tulee tosi kauniin näköinen. Sitten ihan vaan majoneesia. Noin. Ja rukolaa. Rukolassa on hyvää semmoista pippurisuutta, mikä sopii tosi hyvin tämmöisten raakaruokien kanssa. Semmoista pientä pippurisuutta ja jopa piparijuurimaisuutta. Niin revitään tänne vaan vähän näitä lehtiä. Ja sitten ehkä krassia vielä. Krassi sopii myös loistavasti. Parmesaania. Mä en välttämättä raasta sitä, ettei se mene liian tämmöiseksi mössöksi ton pinnan kanssa, vaan tehdään ihan vaan kuormaveitsellä muutama parmesan lasta tähän päälle. Siinä se on. Niin Orginelli carpaccio, että italialaisetkin huokaisi innoissansa. Mut siis simppeli ruokalaji. Mahdollisimman hieno punainen sisäfile, ohuesti viipaloituna, levitetty lautaselle ja aivan lopuksi vasta maustettu.
Ei tää ole mitään rakettitiedettä, tää on vaan loistavaa ruokaa.